Kamera käy. Otetaan esimerkiksi vaikkapa luovuus. Sanana se on pukki kulunut. Jumala sen aloitti ja sitten mistä on luotu joka suuntaan kuin lantaa pellolle. Useimmiten sitä käytetään sellaisissa yhteyksissä, joilla ei ole luovuuden kanssa mitään tekemistä. Hauskaa. Löytyykö sieltä vielä jotain? Juhani Pitkänen hullu työtä tekee. Jaha, ootas nyt. Mistä? Tää ämpärimaksu. 2 euroa. Pariutuminenkin on järkiperäistynyt ihmisen lajihistorian aikana alistamisen ja omistamisen kautta tämän päivän markkinoinnin edistämisen tarpeisiin. No niin, tietysti. Lisääntymisrationaliteetti eli syntyvyyden säätely on tuloksellisessa mielessä noin sinun ikäisesi. Hetkinen. Kaikkien näiden yllämainittujen toimien yhteydessä rationaalisuudesta muistuttaminen aiheuttaa vastustusta. Pitäisikö ottaa puolet tyyliin? Kiitos. Mies, joka pettäessään vaimoa, tekee sen mieluummin kauniin kuin ruman naisen kanssa, toimii rationaalisesti. No niin. Miten kaikki liittyy työhön? No se liittyy tavalla tai toisella. Aivan, työnteon perusmotiivi on yksilön hyvinvoinnin edistäminen. Mitään muuta järkevää perustetta sille ei ole. Aivan. Yes. No niin, ja tuleville sukupolville loppukaneetti. Taidanpa joskus lukea tämän kirjan. Selvä, se riittänee. Kiitoksia. Minnossa paikassa? No se me on vähän jossain vaiheessa. Just.